ikä on 19 vuotta. Mä oon nyt vasta valmistunut ylioppilas justiinsa ja ihan täältä Loimaalta päin kotoisin. Pelannut koko ikäni, mitä aloitin silloin kun kouluun meni lentovallon, niin pelannut koko ikäni täällä Loimaalla, Loimaan Janko junioreissa. Ja muistan hyvin, kun tuolta opintien koulun salista aloiteltiin silloin. Taisi olla Haltio Jaakko ja Jokisen Jarkko valmentajana. Sieltä on sitten kuljettu polku aina nyt tähän Hurrikaaniin asti. Tällä hetkellä ensimmäinen kausi nyt pyörii Hurrikaanissa. Tosiaan Kuortaneellakin tuli oltua 3 vuotta siellä Kuortaneen urheilulukiossa. Ja siellä onnistui urheiluun ja opiskelun yhdistäminen tosi hyvin. Että siellä oli kaikki tosi lähellä ja koulu ja hallin välimatka oli lyhyt. Ja nytkin kun tänne Loimaalle on tullut, niin lukio kävi vielä hetken aikaa tuossa. Ja sekin oli ihan tässä hallin vieressä, niin onnistui tosi hyvin kyllä. Että suoraan oikeastaan luokkatunnilta sitten hyppäsi välillä aamureeneihin. Että se on hyvä, että on pystynyt yhdistämään tällä varsinkin tosi hyvin lukioaikana nämä urheilu ja opiskelu. Nyt sitten tietysti kun on lentopallo paljon tullut pelailtua, niin aina on jonkinnäköinen tavoite siinä ollut. Ja nytkin se on yksi tavoite tietyllä tapaa sitten saavutettu, kun tähän Hurrikaaniin mukaan on päässyt. Ja hienoa, että täällä on nyt mukana kokeneita ja paljon pelanneita pelaajia vieressä, niin oppii sitten niiltä joka päivä uutta. On niiden kanssa harjoittelee ja pelaa ja tavoitteet on sillä lailla korkeilla kuitenkin siinä omankin peliuran suhteen, että tässä pyritään koko ajan enemmän saamaan nyt peliaikaa tässä Hurrikaaninkin mukana. Kaikista huolimatta, vaikka meillä on kokonaisuudessaan tosi kova joukkue, että jokainen voi mennä kentälle. No niin, nyt ollaan täällä meikäläisen kotona, missä sitä ollaan kasvettu ja vartuttu sitten isommaksi. Ja nyt silloin kun ei ole treeneissä, niin on aikaa sitten palautumiselle ja touhumiselle, niin se on mukavaa, kun on asunut koko ikänsä täällä maalla ja saanut touhuta tällä vähän vapaammin. Että se on yksi hyvä puoli ollut, että ihan pelaajanikin kasvamisena. Ja sitten aina on keksinyt jotain tekemistä, kun ei ole ollut sitten treenejä tai koulussa tai ihan missä muuallakaan menossa. Ja aina on kiva ollut tulla kotiin ja koti on ollut semmoinen tärkeä paikka, missä viihtyy. Ja täällä tosiaan, niin kuin sanoin, niin on löytynyt tekemistä, että voi heti lähteä tuonne luonnonhelmaan, jos on joku juttu stressannut, niin sitten on tässä lähellä. Ja sitten on koirakin helpottanut, että se vie sitä ajatuksia kanssa muualle. No niin, tervetuloa vielä kaikille. Nyt ollaan saavuttu tänne meidän ulkorakennukseen ja tää on aika tärkeä urheilijalle, palautuminen on tosi tärkeetä, niin se on ollut hienoa, että on saatu valmiiksi tämmönen kiva pikku. Tässä on sauna ja suihkut ja sitten pystyy vähän peliin valmistautuessakin popittamaan lujempaa sitten tarvittaessa täällä, että täällä on hyvät tilat valmistunut nyt kesäksi. Terveisiä vaan Ikosen Tuomolle samalla. On tehnyt ison päivätyön Kasperin kanssa, että on saanut tätä kuntoon ja meikäläinenkin sinne vähän on mukana. Voidaan katsoa vähän paikkoja, mitä tätä löytyy. Eli tässä on pukuhuone heti kun tullaan ja sitten on täällä peremmältä vähän. Täällä on suihkut. Ja sitten tietysti tärkein eli sauna, ja täällä tulee aika usein, varsinkin sit kun perheenjäseniä vielä tulee käymään, niin paljon tulee saunattua ja vietettyä aikaa yhdessä täällä ja samalla myös palauduttua. Tää hyvä palautumismuoto, saunaminen.